tilanteeseen. Ovi Pelu jää vähän telineisiin, kun Powell tulee sitä keskeltä, mutta saa hyvän vastuksen. Liedeltä tulee hyvin myös. Ça devrait aller vite, ça va aller vite avec un bon départ d'Asafa Powell au couloir numéro 5. Asafa Powell qui se détache visiblement comme un travail, attention. Easy. Näin lähdetään nopeasti liikkeelle ja sieltä katsotaan millaisen lähdön Powell saa. Saa ihan hyvä lähdö ja on sitten jo 40 metrin kohdalla aivan omissa ylhäisyyksillä yksinäisyydessään. Tulee todella kovaa ja tulee todella kovaa.